Mihin me ollaan menossa? No, sano sinä. Ollaan menossa uimaan. En tiedä miksi suostuin tähän kadottaa. Kadottaa jo nyt. Kut morkonella tässä pätkässäni lähettää haastattelee Ilonaa. Ja missäpä muualla kuin avannossa. No on alle tapahtunut niin paljon nyt viimeis kun sen kanssa jutusteltu, niin aika siisti päästä kyselee kaikki uudet kuulumiset. Kysely saattaa olla vähän nopeampi kuin normaalisti, koska tulee kylmä. Joko kaduttaa. No siis kyllä mä oon vähän mietityttää, että miksi mä suostun tähän. Siis mitä mä yritän niinku todistaa ihmisille tai itselleni tai teille. Oisinhan mä voinut vaan sanoa, että haastattelette mua vaan ihan meidän sohvalla, mutta ei. Kun taas tämmöiseen hulluuteen piti ryhtyä. En tiedä. Tässä vaiheessa aina ikävä, mutta sit se on kyllä kiva, kun tulee ylös. Niin, ja meillä on sauna päällä, niin voidaan mennä saunan tästä. Miten sulla menee? Mulla menee ihan hyvinkin. Ja sulla on ollut hirveä boomi näiden duuneen kanssa. Onko siisti? No se on ollut vaihtelevaa. Välillä on ollut siistiä, välillä on ollut vähemmän siistiä. Mikä on nyt semmonen siisti uusi projekti, mistä voi kertoa? Mä olin Last Kingdomissa viime vuonna. Se oli 5. kausi ja se tulee nyt 9. päivä. Mitä kulttuurikunnin ajatus? 3. tulee Netflixille. Oi siisti. Mistä te kuvasti sitä? Me kuvattiin Budapestissa sitä viime vuonna. Pikkasen makee sitten. Ja sitten oli yksi toinen iso projekti, missä olit kanssa. Se kuvattiin Punkaharjulla. Mikäs se oli? No sitä oli kyllä kiva tehdä. Mullahan ei ollut siinä hirveän iso rooli, mutta sitäkin hauskempi. Että, erityisen kiva oli päästä näyttelemään Tommi Korpelan kanssa, niin se oli kiva. Hei, jos katsojat ei tiennyt, niin 22.4. MC Helper ensi-ilta. Eks niin? Joo, ehdottomasti. Siis, mun mielestä siitä varmasti tulee tosi hyvä siitä elokuvasta. Niinpä, Ilona ei ole nähnyt vielä mitään. En ole nähnyt, jännittävää. No niin, kysy sitten vielä, mitä vielä. Hei, mikä on ollut semmonen paras kokemus siellä ulkomailla, kun kaikki haluaa tietää, että mikä niissä kuvauksissa on semmonen erilainen kuin Suomessa? Varmaan se, että oli paljon erilaisia ohjaajia ja paljon uusia näyttelijöitä. Sain näytellä englanniksi. Herran jumala, kauan me oltiin tuolla. Jotenkin vähän kylmältä tuntuu. Tämähän on sun oma ranta, et eikö taas sulla ihan niinku tuttu juttu? No en mä noin kauan ole ikinä vedessä. Eikö sulla mikä fiilis? Mulla on tullut semmoinen fiilis, että mä en oikeesti tykkää kylmästä. Vähän niinku, niin. että on mennyt niinku yli. Niin, että on vähän liikaa. Mä ymmärrän tonne siis. Että menee niinku yli vaan, että ei niinku enää. Että joku raja. Mä kävin viime viikonloppuna sukeltamassa maailmanennätykseen ilman pukua. Niinku Punkaharjulla. Niin, avannossa. Jäällä. Niin siis... silloin tuntui, että nyt menee vähän yli. Janne, kerrohan mikä tää oli vielä tää sun syvyyssukelluksen niin maailmanmestaruustason juttu, että mikä siitä teki erikoisen? Niin, no mä olin alasti sitten siellä. Tottakai. Kun niissä on hirveä semmonen polemiikki niissä sukellushommissa, että onko märkäpuku, ei oo märkäpuku, onko kaulapainoa, ei oo kaulapainoa, tupla-räpylä, yksösräpylä, niin mä ajattelin, että mulla ei ole mitään. Mulla ei ollut edes uimahousia. Mutta miten mä en oo yllättynyt? Se ei olisi Bisonin mafia, ei olisi Janne, jos sulla olisi ollut joku märkäpuku päällä. Niin sit mä ajattelin, että olisiko tää nyt tässä, ettei tarvitse sen avanto mennä. Viikko myöhemmin ollaan sun kanssa täällä. Siis mä en tajua. Ja siis mä en kertaakaan epäröinyt. Sä kysyit niin mä olin heti, joo niin, tottakai, joo, ihan messissä. Ja sit tänään, kun... silleen, että en to todellakaan tulossa. Tänään kun se, tai mä olin silleen, no niin tänäänhän se olisi sitten. Niin kyllä mä hetken mietin, että voisko vielä perua. abort. Joo, mut ei me olla mitään nössöjä. Joo. 22.4. MC Helperin ensi-ilta. Ja ei spoilata oikeastaan mitään tässä näin, koska tuu katto. Ja tuu mieleen ensimmäisellä viikolla, koska meillä on aika vähän niitä leffateatterislotteja. Niin jos sitä katsoo ihan sikana ensimmäisen viikonlopun aikana, niin sitten ne aukaisi ehkä lisää teattereita meitä. Joten tuu ensimmäisenä viikonloppuna. Se olisi äärimmäisen tärkeää. Nyt olisi tosi tärkeää muutenkin tukea elokuvia. Niinpä. Tulkaa leffa, hei. Ja lupaan, ette te tuu pettymään. Siis mäkin lupaan. Saa lähettää mulle kirjallista reklamaatiota, jos tuutte pettymään. No Janne vastaa jokaiselle. Vastaan jokaiselle reklamaatiolle, että kyllä. No hei, näin kuulemiin. Kiitos ja kuulemiin. Kiitos, moikka.